Onko sulla ralli sun kanssa? Onko ralli sun kanssa? Kova. Jees, eli lähdetään vähän Moksin erikoiskokeelle kattelee. Mulla on täällä hovikuljettaja Santeri. Santeri on ottaa stilliä tuolta EK:lta ja mä tuun vähän kattoo sinne, mikä siellä on meininki. Hauska, kun ensin tullaan monta kymmentä kilometriä tuollaista pientä hiekkatietä ja missään ei näy ketään. Ja sit yhtäkkiä puff, täällä on tämmönen alue, missä on monta tuhatta ihmistä ja tosi kova pöly ja huuto. Tää on niinku, ei tämmöstä meininkiä niinku. Voi kyllä kokea ihan siellä, jos katsoo YouTubesta VRC ja autot, kyllä tänne pitää ihan reitille tulla kattoa. Sit tän voi ralliin vasta oikeesti niinku kokea. Täällä Moksissa oikein tällaiset suomalaiset maisemat näkyy vähän järveä ja on metsää ja kova pöly ja... Niinku legit voi vaan randomista leikata päältä niinku tuolta. Voi, mä haluun. No voi, mä en katso sun videoita sitten. Ei sota yhtä miltä kaipaa. Alright, alright. Mitä toi tarkoittaa? Kerro. Kyllä. Paljon siinä on? 1877. Tää on jotain jääkiekkoon liittyvä. Onko? Vitsi, mä oon kova. Toi on... Mä oon saanut yhden oikean arvauksen ikinä. Ja muuten toi on lähin arvaus. Onks se joku HIFKian perustettu silloin tyyli? Onko oikeesti? Ei vitsi, mä oon kyllä kova. Helsingin IFK:n perustamisvuosi. Ai, joo. No Santeri, mitä sul jäi niinku tosta Moksista mieleen? Mitä mulla jäi Moksista mieleen? Paljon pölyä, ääntä, autoja. Siellä ei tuoksunut makkara yhtä paljon kuin Harjolla. Tosi erilaiset EK:t noin muutenkin. Kyllä. Mut oli siellä ihan oma tunnelmansa just. Oli. Mäkin istuin siellä kannon päällä ja join Red Bullia, niin se oli niinku... Mistähän sait Red Bullia? Mulla oli messis. Sulla oli messis, alright. Mutta kai mulla oli eväät kannattu.